Mä oon Veikko ja mä tein Ikioma puhelinsovelluksen Juhlapeli Cup. Tää on tietynlainen juoma kautta seurapeli, joka sopii esimerkiksi polttareille, etkoille tai mihin tahansa kissaristeäisiin, jossa on enemmän kuin 3 ihmistä. Peli alkaa sillä, että tähän isketään osallistujien nimet. Idea on se, että näiden nimien perusteella sovellus arpoo erilaisia tehtäviä, joita joku pelaaja joutuu suorittamaan mahdollisesti toisen pelaajan kanssa. Nämä kaikki tulee randomilla, mutta jokaisessa pelissä on 30 kysymystä ja algoritmi pitää huolta siitä, että kaikkien pelaajien nimi mainitaan yhtä monta kertaa. Eli pitää huoli siitä, että päästä koko porukalla heittäytyy uniikkeihin ja räväkköihin tehtäviin. Nyt kun nimet on laitettu, sä voit valita 4 eri pelimuodosta, että mikä siihen kohtaan natsaa parhaiten. Peruspelistä löytyy erilaisia kysymyksiä aika lailla jokaiseen tilanteeseen. Löytyy vähän laidasta laitaa, vähän pahempia, vähän kesympiä ja niin poispäin. Sitten löytyy treffit-pelimuoto. Sitä on tarkoitus pelata treffeillä tai vaikka oman kumppanin kanssa. Idea on tosiaan se, että vaihdatte puhelinta keskenänne ja pääsette vuorotellen kysymään aina toiselta kysymyksiä, joille te tutustutte vähän niin sanotusti pintaa syvemmältä. Tämä on esimerkiksi ensitreffeillä aika hyvä, niin tiedät nopeammin mihin olet alkamassa. Sitten on meidän vetonaula, Extreme-pelimuoto. Tästä kuten näette löytyy pari eri slideria, tehtäviä intensiteetti ja rangaistusten määrä. Intensiteettimittarissa pystytte säätämään, että kuinka kesyjä tai pahoja tehtäviä haluatte. Ja juttu tässä on se, että yksikin pikseli oikealle tai vasemmalle tekee siitä vähän pahemman tai vähän kesymmä. Jos laitat se ihan nolliin, saat varautua aika niin kuin kädenlämpöiseen ja geneeriseen peliin. Toisin sanoen, jos toi on nollissa, niin voit pelata vaikka oma isoäitis kanssa. Mutta jos laitat se tonne aivan tappiin, niin saat kyllä heittäytyä aika paljon. Ja huikkien määrät on alemmalla mittarilla samalla periaatteella. Laitat ihan nolliin, tulee pieniä määriä. Ja sinne ihan tappiin, niin aika paljon 2-numeroisia. Jos yhtään kiinnostaa, lataa peli App Storesta ja pistä vaikka ensi kekkereistä testi.